Tervetuloa virtuaalilentokoulun ensimmäiseen osaan, joka käsittelee odotuskuvion liittymistä ja odotuskuviossa lentämistä. Odotuskuviossa lentäminenhän on tietysti tärkeää ensinnäkin ihan sen takia, että silloin jos liikennetilanne niin vaatii, niin ilma-alukset ei pääse tekemään suoraan lähestymistä ja laskua suoraan omalta reitiltään, vaan joskus voi joutua liittymään tyypillisesti alkulähestymisrastin ympäri kiertävään odotuskuvioon, josta sitten aikanaan saa luvan lähestymistä ja laskua varten. Odotuskuvion liittymisellä on myös toinen hyvin tärkeä funktio, ja se on se, että jos ilma-alus ei lähesty lentokenttää tuloreitin kautta, niin silloin menetelmälähestymiset alkaa aina jollakin odotuskuvioon tai racetrackiin liittymistyypillä. Näitä tyyppejä on 3 kappaletta ja niiden nimet on rinnakkaisliittyminen, offset-liittyminen ja sitten kolmanneksi suora liittyminen. Kuvassa näkyy jokainen näistä 3 liityntätavasta ja odotuskuvion tai tarkemmin alkulähestymisrastin ympäröivä osa voidaan jakaa 3 tämmöiseen niin kuin ympyrän osaan tai sektoriin. Kuvassa ensimmäinen sektori kuvaa rinnakkaisliittymisen aluetta, toinen sektori kuvaa offset-liittymisen aluetta ja 3. sektori kuvaa suoran liittymisen aluetta. Ja homma menee sillä tavalla, että kun ilma-alus saapuu kunkin sektorin alueelta odotuskuvioon tai odotuskuvion muodostavan alkulähestymisrastin luokse, niin saapumissuunnasta riippuen sitten toteutetaan joku näistä 3 mainitusta liityntätavasta. Ja ensimmäinen liityntätapa on rinnakkaisliittyminen, joka lyhykäisyydessään menee sillä tavalla, että ensinnäkin tuon sektorin muodostaa noin 100 tai tarkalleen 110 asteen kakku tuosta ympyrästä, ja siltä suunnalta kun ilma-alus tulee tälle alkulähestymisrastille, niin ensimmäisenä kaarretaan sitten uloslentosuunnalle määrätyksi ajaksi, joka on tyypillisesti 1 minuutti lentopinnan 140 alapuolella. Ja kun minuutti tulee täyteen, niin kaarretaan sitten vasemmalle ja hakeudutaan suoraan sisäänlentolinjalle, eli sinne alkulähestymisrastille päin. Ja kun rasti ohitetaan, niin sen jälkeen liitytään normaalisti odotuskuvioon. Ja kakkosliityntätyyppi on sitten offset-liittyminen. Ja offset-liittymisessä on pikkasen pienempi tämä sektori niistä tulosuunnista, missä offset-liittymistä joudutaan käyttämään. Elikkä alussa kun ilma-alus saapuu alkulähestymisrastille, niin sen jälkeen kaarretaankin sellaiseen poislentosuuntaan, joka on 30 asteen kulmassa sisäänlentolinjan vastakkaissuunnan kanssa. Tämän jälkeen lennetään sitten tähän suuntaan tietty aika, joka on määritelty yleensä kartassa, tai sitten jos se on määritelty, niin 1 minuutti lentopinnan 140 alapuolella. Ja tämän minuutin jälkeen sitten kaarretaan sisäänlentolinjaa kohti, ja sen jälkeen liitytään normaalisti alkulähestymisrastin kautta sitten odotuskuvioon. Ja tässä on ehkä syytä huomioida se, että on helppo muistaa se, että kun offset-liittymistä käytetään, niin kun tullaan siihen alkulähestymisrastille, niin hakeudutaan kohti sitä odotuskuvion vastakkaista kulmaa. Ja sen minuutin kun on sinne päin lentänyt, niin sitten kaartaa sieltä kulmasta pois odotuskuvion suuntaisesti kohti sitä alkulähestymisrastia, ja sen jälkeen sitten ihan normaalisti lennetään sitä kuviota. Ja sitten 3. odotuskuvion liityntätyyppi on tämä suora liittyminen, ja suora liittyminen muodostaa nyt sitten
suurimman kakun tästä liittymissektorista, eli noin tarkalleen 180 asteen kokoisen palasen, eli suora liittyminen nyt tämän perusteella olisi sitten varmaan yleisin käytetty liittyminen, riippuen tietysti siitä, että mistä suunnasta odotuskuviota sitten lentokone lähestyy. Ja suorassa liittymisessä sitten alkulähestymisrastille saavuttuaan ilma-alus jatkaa normaalisti odotuskuviota seuraten, eli siinä ei tarvitse tehdä mitään tämmöisiä erityisiä kuvaajaisia, jotta siihen odotuskuvioon voi liittyä. Ja sitten muutama sana noista perussäännöistä, mitä liittyy tähän odotuskuvion lentämiseen. Ensinnäkin kallistukset ja siitä seuraavat kaarrot tietysti, niin lennetään aina tietyllä kaartonopeudella siten, että lentosuunta muuttuu 3 astetta sekunnissa tai 180 astetta 2 minuutin aikana, eli puhutaan 2 minuutin kaarrosta, ja esimerkiksi Cessnassa sen voi todentaa sillä tavalla, että laittaa sen viiksen siihen alempaan left tai right tai L tai R kirjaimen viereiseen väkäseen ja yrittää pitää kuulan keskellä, niin silloin lennetään oikeaa kaarto tai kulmanopeutta sitten, jolloin se odotuskuvio muodostuu oikean muotoiseksi. Ja uloslentoaika, eli se lentoaika kun tullaan sitä rastilta ja kaarretaan niin kuin ulospäin, eli poispäin niin kuin kiitotiestä, niin se on tyypillisesti sitten 1 minuutti lentopinnan 140 alapuolella. Tässä on kuitenkin syytä huomata semmoinen erikoisuus, että sitten varsinaisessa lähestymismenetelmässä, joka toki kulkee sen kyseisen odotuskuvion kautta, niin voi olla määritelty erikseen eripituinen aika, jota pitää noudattaa sitten ulospäin lennettäessä. Ja lisäksi sitten vielä sitä ajoituksesta, että se uloslennon ajanotto aloitetaan sitten tyypillisesti sen uloslentokaarron jälkeen sen rastin tasalla. Ja jos sitä tasaa ei voida määrittää, niin sitten välittömästi uloslentokaarron päätyttyä. Ja tämmöinen odotuskuvio, joka on kuvattu sitten lähestymiskartassa, niin se on aina ajateltu niin kuin lennettäväksi linjoina tai trackeina, eli silloin pitää tuulella ottaa sitten tuulikorjauskulmaa, jotta se koneen lentorata maahan nähden noudattaa sitten odotuskuvion mukaista kuvaajaista. Kuviossa lentämisen nopeus on sitten maksimissaan 170 solmua ilma-alus nopeusluokille A ja B ja 230 solmua luokille C ja D. Ja katsotaanpa sitten seuraavaksi, millä tavalla me nämä 3 liityntätyyppiä esitellään sitten käytännössä. Eli päivän lentokenttä sitten, jota tässä demonstraatiossa käytetään, on sitten Ivalo. Ja tarkemmin sanottuna Ivalon kiitotie 22 ja sen päädyssä sitten oleva odotuskuvio. Ja kuvassa näkyvästä kartasta voidaan nähdä, että siellä 22 päädyssä tai 22 lähestymislinjalla on odotuskuvio, jossa sitten odotuskuvion korkeus on 2400 jalkaa merenpinnasta ja sisäänlentosuunta on 217 ja uloslentosuunta on 037. Ja nyt mä oon suunnitellut sillä tavalla, että demonstroidaan nyt järjestyksessä nuo eri liityntätavat alkaen tuosta rinnakkaisliittymisestä, sitten offset-liittyminen ja viimeisenä tuo suora liittyminen. Ja ensiksi tuo rinnakkaisliittyminen, niin tehdään se sillä tavalla, että lähestytään tuota Akujärveä, eli Akujärven NDPtä, taajuus 432, niin lähestytään sitä tuolta lännestä ohjaussuunnassa 090. Tämä antaa semmoisen
reippaan 50 asteen offsetin suurin piirtein keskelle tuota rinnakkaisliittymisen sektoria, ja siitä tehdään sitten tyypillinen pisarakuvio ja liityntä tuohon kuvioon ja lennetään siinä yksi kokonainen kierros vielä, niin näkee miten sen pitäisi mennä. Ja sitten toi seuraava liityntätyyppi, eli offset-liittyminen, niin lennetään se tuolta etelästä ja ohjaussuunnassa 340 kohti tuota Akujärven NDPtä, ja siinä on semmoinen reipas 10 astetta sitten tuolta offset-liittymisen sektorin oikeasta laidasta sitten keskelle päin, eli sekin on sitten ehkä semmoinen aika tyypillinen esimerkki siitä. Ja sitten toi kolmas, eli suora liityntätyyppi, niin lennetään se tuolta idästä käsin ohjaussuunnalla 270 kohti Akujärveä ja liitytään siitä sitten odotuskuvioon. Ja kartasta voidaan todeta, että uloslentoajaksi on määritelty 1 minuutti, ja eipä siitä sen kummempaa. Sitten tosi toimii. No niin, ja aloitetaanpas sitten tämä demonstraatio tällä rinnakkaisliittymisellä, ja alussa, niin kuin sanoin, niin lennetään ohjaussuuntaan 090 ja lennetään kohti tuota Akujärven NDPtä, joka näkyy sitten ADF-mittarissa, että se on suoraan meidän edessä. Ja tämä hommahan jatkuu nyt sillä tavalla, että kun saavutaan tuonne Akujärvelle, jonka merkkinä sitten markkeri alkaa piipittämään ja ADFn neula kaatuu, niin sen jälkeen sitten kaaretaan vasemmalle uloslentosuuntaan 037 ja lennetään siihen suuntaan minuutin verran, ja sen jälkeen edelleen kaaretaan vasemmalle kohti Akujärveä ja sitten sitä kautta liitytään sitten odotuskuvioon. Koko ajan säilyttäen 2400 jalkaa, ja kaarot sitten tehdään mittarikaartoina, eli 2 minuutin kaartoina. Noin, siellä markkeri heräsi piipittämään ja neula lähti kaatumaan. Me lähdetään kaartaan nyt siis vasemmalle suuntaan 037, joka on uloslentosuunta, ja nyt tässä rinnakkaisliittymissähän me itse asiassa lennetään nyt sitten tämän sisään lentosuunnan kanssa rinnakkain, vaan niin kuin tavallaan väärinpäin. Lennetään ensiksi minuutti ulospäin ja sen jälkeen tehdään semmonen pisaranmallinen liittyminen sitten vasemman kautta. Ja tässä vaiheessa nyt sitten laitetaan kello käyntiin, ja minuutti kun on julkaistu siihen uloslentoajaksi, niin lennetään sitten minuutti tähän suuntaan ennen sitä pisaranmallista kaarosta vasemmalle sitten kohti Akujärveä taas. Tässä kannattaa nyt muistaa sitten se, että vaikka kuinka tekisi mieli kaartaa vähän tiukemmin, tai jos tuntuu tylsältä kaarella noita 2 minuutin kaartoja, niin se on kuitenkin tosi tärkeää, että ne tehdään oikein, koska vaan sillä tavalla tuo odotuskuvion muoto ja sen koko säilyy semmosena niin kuin se on suunniteltu, jolloin sitten lentokoneet lentää täsmälleen siellä, missä niiden pitääkin lentää. Minuutti tuli täyteen ja me lähdetään kaartaan vasemmalle taas mittari kaartoon, ja korkeus säilyy siis koko ajan samana. Ja nyt ei siis kaaretakaan kohti mitään tiettyä lentosuuntaa, vaan nyt kaaretaan kohti tuota
Akujärven NDPtä, eli yritetään ottaa tuo ADF:n neula tuolta sitten kiinni ja asettaa se suoraan niin kuin nenän eteen, niin silloin lennetään suoraan kohti sitä NDP-majakkaa. Ja sitten kun saavutaan sen majakan päälle aikanaan, niin sen jälkeen kaadetaan sitten oikealle mittarikaarrolla normaalisti taas uloslentosuuntaa kohti ja siitä alkaa sitten varsinainen ensimmäinen odotuskuvion kierros. Ja Cessnassahan tuo mittarikaarto, mitä nyt tuossa näkyy tapahtuvan, niin saadaan aikaiseksi tuommoisella noin 17 asteen kallistuksella. Se ei ole paljon. No ja sieltä tulee sitten toi neula suoristu tuohon nenän eteen, eli nyt ollaan suurin piirtein menossa sitten kohti Akujärveä ja itse asiassa lennetään nyt sen odotuskuvion ulommasta kulmasta sitten kohti sitä alkulähestymisrastia, josta se kuvio alkaa. Näin markkeri aloitti taas piipittämään ja ADF:n neula lähtee kaatumaan. Aloitetaan kaarto oikealle. Kaadetaan taas mittarikaartoa aina siihen uloslentosuuntaan asti. Ja nyt sitten se varsinainen odotuskuvion ajoitus aloitetaan sitten, kun ollaan sen Akujärven NDPn tasalla, ja sehän me voidaan todeta tuosta ADF:n neulasta, että sitten kun se osoittaa täsmälleen 90 asteen kulmassa tonne oikealle, niin silloin se NDP on siinä meidän tasalla, ja vasta sitten käynnistetään taas tuo sekuntikello ja aloitetaan ajoitus. Kun sitten oikastaan tuohon uloslentosuuntaan, niin nyt ensin nähdään, että se NDP on pikkasen meidän etupuolella oikealla. Ja hetken päästä tarkalleen ottaen nyt sitten asettuu meidän tasalle, ja tämän jälkeen käynnistetään sitten tuo sekuntikello ja lennetään taas minuutin verran sitten tähän uloslentosuuntaan. Eli tästä alkaa sitten vasta nyt niin kuin ensimmäinen varsinainen kierros odotuskuviossa, että kaikki tähän asti tai tuohon äskeiseen kaartoon asti oli sitten sitä rinnakkaisliittymistä, ja nyt ollaan sitten odotuskuviossa. Ja jos me oltais lennetty menetelmälähestymistä tai saatu lupa lähestymiseen sitten tuossa rinnakkaisliittymisen uloslennon aikana, niin me oltais sitten jätetty tämä odotuskuvio lentämättä kokonaan ja oltais sitten tuon Akujärven NDPn saavutettua sitten jatkettu siitä suoraan lähestymiselle. Mutta tosiaan, jos ei tuloreittiä pitkin tulla
tulla tänne alkulähestymisrastille, niin silloin lennetään aina joku kuvaajainen, jotta saadaan se kone nätisti siihen sisäänlentosuuntaan. Niin, ja minuutti on taas mennyt ja nyt kaaretaan sitten kuvion mukaisesti oikealle ja kaaretaan sitten kohti tuota Akujärven NDPtä taas, ja sehän pitäisi löytyä sitten suurin piirtein, jos me ollaan tehty nämä kaarot oikein, niin sitten sieltä sisäänlentosuunnasta, eli suunnasta 217. Ja tässä nyt tää keli on tämmönen kaunis tyyni päivävisuaali, ja se on tarkoitettu nyt siihen, että tässä voisi porukka sitten niin kuin orientoida itsensä, että missä kohti me suunnilleen ollaan silloin, kun me lennetään tätä odotuskuviota. Että tarkoituksena ei kuitenkaan missään tapauksessa ole sitten visuaalisti katsella tuonne ulos silloin, kun lennetään menetelmälähestymisiä ja odotuskuviota huonossa kelissä, että luotetaan noihin mittareihin ja lennetään niiden mukaan. Noin, ja oikeastaan sitten tuohon sisäänlentosuuntaan, ja niin kuin näette, niin pikkasen ajoin yli tuosta neulan näyttämästä, mutta tuon ADF:n neula onkin semmonen, että se aina sitten kaaron loputtua niin vasta asettuu tavallaan siihen oikeaan suuntaan, että siinä yleensä kannattaakin pikkasen vetästä yli, koska se sitten pikkasen oikaisee itteensä sen jälkeen, kun kone on suoristettu. Ja nyt sitten lennetään tosiaan suoraan kohti tuota Akujärveä, ja kun saavutetaan se majakka sieltä taas, niin sen jälkeen lähdetään taas kaartamaan oikealle kohti uloslentosuuntaan 037 ja käynnistetään sitten kello siinä majakan tasalla. Nyt tää näyttää itse asiassa aika kivalta, että tuo suunta mikä meillä on ja tuo mitä tuolta ikkunasta näkyy, niin kohtuullisen hyvin ollaan sitten siinä julkaistulla odotuskuviolla myöskin. Jos oltais lennetty noita kaartoja niin kuin tiukemmin tai löysemmin, niin sitten nämä sisään- ja uloslentosuunnat niin asettu sitten sillä tavalla, että ei oltaskaan enää niin kuin oikeassa sijainnissa suhteessa lähestymislinjaa, ja jos aloitetaan lähestyminen sitten semmosesta paikasta, niin siinä joutuu sitten ensiksi hakeutua. Ja nyt taas tosiaan kaarretaan oikealle kohti sitä uloslentolinjaa 037 ja käynnistetään kello vasta sitten, kun ollaan sen majakan tasalla. Tuosta ADF:n neulasta voi sitten aina seurata ja orientoida itteensä, että missä päin majakka on, ja ADF:hän nyt kaikessa yksinkertaisuudessaan niin tarjoaa just erinomaisen mahdollisuuden mittarilento-olosuhteissakin niin orientoida omaa paikkaansa, että niitä kannattaa aina käyttää, jos on tarjolla ihan silloinkin, vaikka se ei kuuluiskaan siihen julkaistuun menetelmään, niin jos niitä on olemassa, niin niitä kannattaa virittää ja seurata. Nyt sitten oikastaan taas tähän uloslentosuuntaan 037, ja nyt kun ollaankin jo nyt siinä majakan tasalla, niin käynnistetään kello saman tien, ja tästä seuraisi sitten minuutin verran taas uloslentoa ja sen jälkeen kaarto oikealle kohti majakkaa, ja tässäpä se rinnakkaisliittyminen ja kuvion lentäminen lyhykäisyydessään sitten on. Ja katsotaan vielä nopeasti tästä Flight Simulatorin sisäisestä lentoanalysaattorista, että miltä tuo äskeinen kuvio sitten näytti. Tuolta tuo pitkä viiva tuolta vasemmalta niin näyttää sen ensimmäisen majakan kiinnioton, kun tultiin sieltä ohjaussuuntaan 090, ja sen jälkeen kaarettiin sitten vasemmalle tuohon uloslentosuuntaan rinnan tuon sisäänlentosuunnan kanssa. Ja sitten tuolla näkyykin tuo pisaran mallinen kurvi vasemmalle, joka tulee sitten tuolta odotuskuvion ulkokulmasta sitten taas kohti majakkaa, ja sitten siitä kaarettiin ensimmäiselle kierrokselle oikean kautta ja lennettiin yksi kokonainen odotuskuvio ja taas tultiin sitten tuohon Akujärvelle ja siitä sitten
oikean kautta taas uudestaan uloslentosuuntaan. Täältä sen suunnilleen pitäisi näyttää. No niin, ja jatketaanpa sitten tällä offset-liittymisellä, ja sehän alkaa tosiaan ohjaussuunnasta 340, ja niin kuin aikaisemminkin, niin ollaan jälleen menossa kohti Akujärven NDPtä, joka on suoraan edessä. Ja tässä offset-liittymisessä sitten erona tuohon rinnakkaisliittymiseen on nyt lähinnä se, että kun tullaan niin kuin tavallaan vastakkaiselta suunnalta, niin kuin tuossa rinnakkaisliittymisessäkin verrattuna siihen odotuskuvioon, tullaan niin kuin sisäänlentosuuntaan vastaan, niin pitää olla joku konsti, millä päästään sitten kätevästi sisäänlentosuunnalle mahdollisimman vähällä liikehtimisellä, ja täältä suunnasta tultuna se saavutetaan siten, että ei kaartakaan enää oikealle kohti uloslentosuuntaa, vaan kaartaan oikealle vaan sen verran, että ollaan 30 asteen kulmassa siitä uloslentosuunnasta, ja lennetäänkin kohti tuota odotuskuvion ulommaista kulmaa, ja sieltä sitten oikealla kaarrolla edelleen jatketaan sitten sisäänlentosuunnalle 217. No ja markkeri piipittää ja neula kaatuu, eli kaarataankin nyt sitten 30 asteen offsettiin tosta uloslentosuunnasta, eli ohjaussuuntaan 007. Ja nyt sitten tätä lentosuuntaa lennetään jälleen se tasan minuutti kello käyntiin, ja minuutin päästä sitten kaartaan taas oikealle ohjaussuuntaan 217, samalla sitten hakeutuen suoraan kohti tuota Akujärven NDP-majakkaa. Eli tää offset-liittyminen on periaatteessa niin kuin vaan variaatio tuosta rinnakkaisliittymistä siten, että tuossa rinnakkaisliittymisessä, kun nyt sitten ei ole mielekästä kaartaa niin paljon, että lähdettäisiin kaartaa sitten niin paljon vasemmalle, että mentäisiin tuonne odotuskuvion reunaan ja sieltä sitten kaarrettaisiin oikean kautta takaisin sisäänlentosuuntaan, vaan siinä sitten tehdään tavallaan kääntäen tämä pisarakuvio, mikä nyt tässä offsetissa tehdään. Eli tämä offsetti on vielä pikkasen yksinkertaisempi, koska siinä ei voidaan tehdä suoraan se pisarakuvio. Nyt sitten minuutti oli kulunut, niin lähdetäänkin kaartaa oikealle, ja nyt sitten mikäli tämä kaarto on niin kuin mittarikaarto ja ollaan lennetty tuo kuvio oikein 30 asteen offsetilla, niin kun meillä toi ADF-neula osoittaa, että Akujärven NDP on nenä edessä, niin meillä pitäisi suurin piirtein olla sitten se sisäänlentosuunta siinä myöskin nähtävillä. Noin. Sieltä pikkuhiljaa tullaan sitten tuohon lähestymislinjalle, ja oikaistaan kone siihen ADF-neulan suuntaisesti, ja nähdään, että itse asiassa toi suunta tuolla suuntahyrrällä näyttää olevan melko lailla oikea, ja tuosta ikkunastakin kun katsoo ulos, niin voi todeta, että siellähän se kiitotie on, että ollaan melko hyvin lähestymislinjalla. Eli toisin sanoen tuo offset-liittyminen on aika hyvin onnistunut, ja sitten varsinainen odotuskuvion ensimmäinen kierros alkaa taas vasta sitten, kun mennään ensimmäisen kerran tuosta Akujärven NDP-majakasta ohi ja
kaartaan oikealle uloslentosuuntaan 037. Noin. Majakka taas lähti huutamaan ja neula kaatumaan ja nyt sitten taas ihan normaalisti, kuten tuossa rinnakkaisliittymisessäkin, niin jatketaan odotuskuvion mukaisesti mittarikaaralla kohti uloslentosuuntaa ja kun majakan tasalla, niin sitten kello käyntiin ja minuutti taas ulospäin. Tuossa, jos katsotte tarkkaan ja hoksasitte katsoa tuosta kartasta myös, niin itse asiassa tuo Akujärven NDP on myös tuossa niin kuin ILS-lähestymisen liukupolun kiinniottopisteessä täsmälleen, että samaan aikaan kun tuo lähtee tuo liuku viemään alaspäin, niin ohitetaan myös tuo Akujärven NDP-majakka. Ja taas tuosta ADF:n neulasta voidaan todeta se oma paikka kohtuukätevästi ja kun ollaan oikastu tuohon 037 suuntaan, niin sitten odotellaan kunnes tuo neula tulee tuolta tasalle ja sitten käynnistetään kello. Sehän tulee sieltä aika nopeasti ja kello saa laittaa saman tien käyntiin. Eli tässä oli offset-liittyminen ja muuten tämä odotuskuvion lentäminen sitten sujuu täsmälleen samalla tavalla kuin tuossa rinnakkaisliittymisessä, eikä sitten myöskään tuo suora liittyminen tämän kuvion lentämisen kannalta eroa tietenkään millään tavalla, että tässä nämä liityntätavat nyt vaan sitten pikkasen eroaa toisistaan. Joo, ja katsotaanpa sitten vielä tuosta Flight Analysis-kuvasta tuota äskeistä kuvaajaista, eli siinä näkyy ensin kun tullaan kohti Akujärven NDP:tä suunnalla 340 ja sen jälkeen kaartaan sitten oikealle suuntaan 007 kohti tuota odotuskuvion ulomaista kulmaa. Ja minuutin lennon jälkeen sitten taas kaartaan oikealle sisäänlentosuuntaan 27 kohti Akujärveä ja tuosta kuviostahan se hyvin näkee, että kun se kaarto on asianmukainen ja se uloslentoaika on asianmukainen, niin sitten se jälkikin on sen näköistä, eli siinä tullaan sitten suoraan kaarto loppuu sitten niin kuin kohti Akujärveä. Ja sitten majakan ohittamisen jälkeen taas normaali oikea kaarto uloslentosuuntaa kohti ja se onkin sitten jo sitä odotuskuviota, joka katseltiin tuossa edellisessä kohdassa. Ja jäljellä onkin sitten enää tämä viimeinen, eli suora liittyminen, ja se alkaa sillä, että lennetään kohti länttä ohjaussuunta 270 ja mennään jälleen kerran kohti Akujärven NDP:tä ja tämä suora liittyminenhän on nyt sitten siitä yksinkertainen, että kun saavutaan majakalle, niin kaarretaan siitä sitten välittömästi odotuskuvion mukaisesti, mutta nyt jos katsotte sitä karttaa ja kuvittelette siihen sen ohjaussuunnan 270, niin voitte ajatella, että jos siitä tekee suoran tiukan kaarron sitten oikealle, niin samanlaista kuviota ei välttämättä muodostu kuin jos sen kaarron olisi aloittanut niin kuin sisällentosuunnasta. Ja nyt kun kaarto alkaa, niin senpä tähän sitten hiukan pidennetäänkin tätä, että ei lähdetäkään kaartamaan ihan välittömästi, vaan vasta sitten kun toi majakka on jäänyt taakse, niin tällä tavalla saadaan pikkasen kompensoitua sitä odotuskuvion muodon muuttumista, jos oltaisiin suoraan kaarettu sitten tuosta majakan päältä välittömästi oikealle. Eli nyt lennettiin sen majakan yli ja sen jälkeen sitten aloitettiin kaarto oikealle ohjaussuuntaan 037, joka on se uloslentosuunta. Ja periaatteessa, kun kone saadaan oikastua tuohon uloslentosuunnan
mukaan, niin silloin ollaan jo odotuskuviossa. Mutta jos tuon ensimmäisen kaarron esimerkiksi tässä tapauksessa nyt tekee hiukan eri tavalla, niin silloin se odotuskuvio saattaa muodostua pikkasen väärän näköiseksi. Ja tossa sitten, jos hoksasitte, niin laitoin kellon käyntiin tuossa jo kaarron aikana, koska me tultiin siihen majakan tasalle jo ennen kuin kone kerettiin oikasta sitten tuon uloslentosuunnan mukaan. Nyt lennetään sitten taas minuutti tähän uloslentosuuntaan ja sen jälkeen normaalisti odotuskuviota mukaille niin oikean kautta sisäänlentosuuntaan taas kohti Akujärveä, ja se pitäisi olla suurin piirtein 217 sitten se ohjaussuunta siinä tilanteessa. Eli tuossa suorassa liittymissä voisi myöskin varmaan ajatella, jos kovin jyrkkään siihen liittyy, niin sitä, että ajaisi hetken aikaa sitten sen sisällentosuunnan mukaisesti, mutta itse asiassa pykälissä sanotaan, että se kaarto pitää aloittaa välittömästi majakan ylittämisen jälkeen odotuskuvion mukaisesti, että siinä ei sitten sen kummempia kikkailuja voi tehdä. Tosiaan nyt sitten kaartaankin, joku minuutti on kulunut, niin ihan normaalisti kuvion mukaan kohti sitä Akujärven NDP:tä. Noin, neula on suorassa ja oikastaan siihen ja lennetään kohti majakkaa. Ja niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin siellähän tosiaan sitten tuo ilsikin, kun on viritettynä, niin näkyy, että ollaan itse asiassa nyt myös suuntasäteessä, ja hetken päästä otetaan tuo liukupolkukin kiinni, ja Akujärvi kun sattuu olemaan siinä se liukupolun kiinniottopiste, niin samalla hetkellä kun tullaan liukupolkuun, niin lähdetään sitten myös odotuskuvion mukaisesti kaartamaan oikealle kohti uloslentosuuntaa. Sitten taas ihan normaalisti kuvion mukaan kaarto suuntaan 037 ja siitä sitten jatketaan normaalisti odotuskuvion mukaan. Ja taas kiinnitetään huomiota tuohon ADF-neulaan, että sitten kun saavutaan siihen majakan tasalle, niin käynnistetään sekuntikello ja aloitetaan se uloslentolekin ajanottavasta sitten. Ollaankin nyt saman tien tasalla ja lyödään kello käyntiin ja oikastaan kone siihen suuntaan 037 ja tästä jatkettaisiin nyt sitten minuutin verran taas uloslentosuuntaan ja sen jälkeen taas kaarto sisäänpäin kohti majakkaa. Ja tässäpä oli tämä suora liittyminen
lyhykäisyydessä, eli tämä on näistä kaikista yksinkertaisin. Ja sitten luodaan vielä pikainen silmäys tuohon kuvioon, mikä lennettiin. Eli siinä taas näkyy, että ensimmäisenä tullaan suoraan kohti majakkaa. Lennettiin ohjaussuunnalla 270 osapuilleen, ja kun majakka saatiin kiinni, niin ei lähdettykään sitten aivan välittömästi kaartamaan oikealle, vaan lennettiin majakan yli reilusti ja sen jälkeen vasta kaarttiin oikealle kohti uloslentosuuntaa 037 ja minuutin päästä sitten taas aivan normaalisti jälleen kaarto oikealle sisäänpäin suunta 217 kohti Akujärveä ja siitä sitten vielä kertaalleen majakan yli uloslentolekille. Ja tässäpäs oli tämä ensimmäinen osa näistä virtuaalilentokouluvideoista. Kiitos, jos jaksoit katsella loppuun asti, ja mahdollisista asia ynnä muista virheistä voitte sitten tulla kommentoimaan FS Nordicin foorumille. Morjens!